Hei, kaveri! Sä veät täällä pohjan tähän ensiapulaukku kädessä karkuun ilman pippoa. Mihin oot menossa? Ai sinne. Koululle. Aha, jospa tultas kuitenkin tänne päin. Tervetuloa pitkästä aikaa podcastiin ja tänään kaksi vierasta, eli Hintsalan Tapio. Kuka sä oot? Hintsalan Tapio, Ylivieskasta. Mitä sä teet työksessä? Minä olen vakuutusedustaja, yrittäjänä toimija. Minulla on vaimo ja 4 lasta. Tapio siis myy niitä maallisia vakuutuksia ja minä niitä iankaikkisia. Sitten tällä kertaa tässä on myöskin yllätysvieras, se selviää vähän myöhemmin. Mutta meillä oli tänä päivänä aiheena, ehkä voidaan sanoa niin, että down-lapset tai down-ihmiset. Kyllä. Mitäs tyyppejä ne oikein on? Downit. No huipputyyppejä ennenkin, mutta No siis down-ihmisethän on sillä tavalla meitä erilaisia, että tai meistä niin sanotusta taviksista erilaisia, että meillä on 46 kromosomia ja downilla 47, eli 21 kromosomi. Kun meillä niitä on 2, niin downilla on 3. Ja siitä tulee tämän kansainvälinen Downin syndrooman päiväkin 21.3. eli tänään. Miten se näkyy ihmisään, se yksi ylimääräinen kromosomi? No miten se näkyy? No sehän näkyy ainakin semmoisena välittömyytenä, aitoutena ja onnellisuutena. Toki sitten semmoisena hitaampana kehityksenä. Tää yleensä on myöskin semmoisia tiettyjä ulkoisia piirteitä, että downit näyttää vähän samanlaista kaikkialla maailmassa. Kyllä, nimenomaan. Vanhalta nimeltään mongoloidiksi, jos sanottu, että ne on mongolialaisen näköisiä. Just niin. Nykyään on sitten tämä Downin syndrooma ja Down-ihminen. Downin ihmisikin sanotaan, vaikka mun mielestä se Down on vähän Down, että se pitäisi olla mielenkiin up. Joo, sen verran iloista väkeä. Niin joo. Kaikki eikä tiedä, että Down-juttu on mulle itsellekin tuttu sen takia, että mulla on pikkuveli Joel, joka on myöskin Down-ihminen. Ja Tapsa, sulle pyytämättä ja yllättäen tuli semmoinen lahaja, että teille syntyi 6 vuotta sitten suunnilleen Down-lapsi. Kyllä. Ihan vähän yli 6 vuotta sitten syntyi ukkopoika. Sitä ennen 2014 kesällä, kun vaimo tuli, sanottaisiko, että siihen tilanteeseen vähän pyytämättä ja yllättäen raskaaksi. Ja aika pian sitten saatiin siinä 12 viikon ultrassa tietää, että ukolla on tämmöinen niskaturvotus, kun se normaali on jotakin milliä, 2 millin luokkaa, niin ukolla se oli jotakin 6-7 milliä se turvotus. Ja siitä alkoi sitten hoitajalla hälytyskellot soimaan, että jos tämä ultraa siinä tehtiin, niin se hoitaja sanoi, että ootas, että mä haen lääkärin. Ja sitten heti itse tajus, että nyt on jotakin ihmeellistä tai erilaista tässä hommassa, ja sitten tuli lääkäri ja ne sitä mittasi useampaan kertaan, että tämmöinen on, ja ne kertoi suoraan, että tämä suurella todennäköisyydellä kertoo jostakin kromosomipoikkeavuudesta. Ja myöhemmin lapsivesipunktio varmisti sitten sen, että meille soitettiin tai puolisolle soitettiin, että me odotetaan tämmöistä lasta, kellä on tämä niin sanotusti ylimääräinen kromosomi, joka aiheuttaa sitten nämä Downin syndrooma. Näin, että haita ei ole enää hiaste, eikö este, vaan se on hiaste. Poika yrittää kovasti päästä, mutta onneksi on tommonen helmikoira, joka pitää tästä pojasta huolta, yrittää pitää. Ai sattuko se kiipiäminen, ukko ei saa kiivetä. Se otti ton tosta. Sitten se hoksas tämmösen. Mitä sitten tapahtuu?
laittaa sen vielä takaisin. Ei hyvänen aika. Mielenkiintoista nähdä mitä seuraavaksi. Ei, ei. Ai sä otat hatkatti. Ei, ei. Hei hei. No niin. Kun se tieto tuli, niin miltä se tuntui? No, se oli vähän kerennyt valmistautua siihen, että uutinen on se niin sanotusti pelätty uutinen, että se ei olekaan niin sanotusti normaali. Mulle se oli huomattavasti helpompi, mitä vaimolle, eli lapsen äitille, että vaimo pelkäs tosi paljon ja itse taas niin kuin ehkä tukeakseen sitä puolisoa otin aika semmoisen niin kuin välittömän ja positiivisenkin roolin sen asian suhteen, vaikka toki se itseäkin pelotti. Mutta sitten taas mä tunsin Downi-ihmisiä, huipputyyppejä, niin kuin sun pikkuveljes, joka on samaa vuosikertaa meissä, kun taitaa olla parin kuukauden ikäinen Joelin kanssa. Tunsin muutaman hienon Down-ihmisen ja se helpotti sitä, että ei mua oikeastaan sitten kuitenkaan pelottanut. Että loppujen lopuksi mulla kääntyi aika nopeasti semmoiseksi positiiviseksi se suhtautuminen. Tämä alhakujärkytyksen jälkeen, niin sä pääsit kiinni siihen, että sä tapahtui jotakin hyvää. Kyllä. No. Vaikkakin järkytyin sitten siitä, miten meihin suhtauduttiin. Joo. Ja se onkin seuraavaksi semmoinen kysymys, että tällä asiaan perehtymättömälle. Mä muistan, että mun vanahemmille sivulliset ihmiset esitti semmoisia kysymyksiä, että mitään pahaa te olette tehneet, kun teille syntyi kehitysvammainen lapsi. Siis ihan semmoiset ihmiset, joista mä olin ajatellut, että ne on järkeviä. Kyllä. Mutta sitten minusta oli erikoista se, mitä lääkäri sanoo teille. Joo, niin siis sehän meni sillä, että vaimolta kysyttiin heti niin kuin siinä puhelussa, kun kerrottiin, että teillä on tämmöinen Downi-poika tulossa, että halutaanko tulla niin kuin keskustelemaan sinne Kokkolan keskussairaalaan niin kuin lääkärin kanssa tästä asiasta. No, totta kai. Ja meille varattiin niin kuin 1,5 tunnin aika. Ja hyvin niin kuin odottavin ja pää täynnä kysymyksiä, niin odottavin mieli sinne ajettiin ja varattiin vapaata ja muuta. Ja meidät kohtas ulkomaalainen, olisiko ollut unkarilainen naislääkäri. Tuli myöhässä ja se mitä oli meille asiaa, se ei onnitellut meitä raskaudesta ollenkaan, niin kuin yleensä varmaan raskaudesta on tapana onnitella. Se alkoi kertomaan meille, mitä kaikkia ongelmia Downeilla on, että puolella Downista on leikkausta vaativa sydänvika, niillä on semmoista, tämmöistä ja tuommoista ja ne kehittyy hittaammin ja näin. Ja sitten rupesi esittelemään niitä vaihtoehtoja ja kertomaan, että miten tämä voidaan niin kuin poistaa tämä ongelma. Elikkä aportoida se sikiin. Ja se tuntui tosi pahalta, koska totta kai semmoinen käy mielessä, mutta meille oli hyvin nopeasti selvää, että se on meidän poika ja me halutaan se pitää. Ja, ja sanoin silloin, että pitää kirjata niihin papereihin, että meidän kanssa ei tästä asiasta tarvitse keskustella. No sitten se lääkäri lähti siitä yhtäkkiä tosi se, niin kuin sillä soi puhelin ja se pahoitteli, että hänen täytyy mennä ja jätti meidät yksin sinne huoneeseen. Me oltiin niin kuin aivan ihmeessä, että mitä tässä niin kuin oikein tapahtui. Sitä, se 5 minuuttia kävi tuossa selittämässä, miten meidän pitää tehdä aborttia. Häipy. Sitten mä menin, mulla palo käämi niin sanotusti ja menin sinne hoitajalle sanoa, että ihan oikeasti, että me ollaan tätä varten tänne tultu ja näin, niin sitten kävi semmoinen, että sanoi, että hänpä katsoi, että onko tuo ylilääkäri täällä paikalla. Ja siellä oli semmoinen vanhempi naishenkilö, mikä oli ihan hirveä merkitys meille. Se kohtasi meidät, keskusteltiin aiheesta. Hän kertoi, että hänellä on itsellä erityislapsia. Kertoi myöskin, että tämä on niitä hänen työnsä niin kuin suurimpia hetkiä, että kun tulee tämmöiset vanhemmat ja ne haluaakin pitää sen erityislapsen. Ja meillä synkkasi sen kanssa tosi hyvin ja se onnitteli meitä ja siitä tuli niin kuin tosi hyvä fiilis. Joo. Ja sitten
kertoi myöskin tästä kuvantamishommasta, että tätä kuvantamista tehdään, eli sitä 12 viikon niskapoimu-ultraa just sen takia, että ajatellaan, että äidillä on oikeus tietää niin kuin tämmöiset asiat, mutta se, että hän oli sitä mieltä, että on kääntynyt niin kuin sitä ideaa vastaan, että sillä haetaankin niitä poikkeavuuksia, jotta ne voidaan eliminoida sitten pois. Ja Downenkin osalta on siis tällä hetkellä Suomessa niin, että ilmeisesti suuri osa kyllä, päätyy siis aborttiin. Noin 70%, eli kun Suomessa syntyy keskimäärin 75 Downilasta, niin tiedetyistä Downi-raskauksista yli 70%, eli toista sataa Downilasta abortoidaan joka vuosi, ja se tuntuu itsestä tosi pahalle. Tietysti se on myöskin niin, että se on niin kuin aina vanhempien päätös, ja ne itse siinä omassa tilanteessa miettii, että kun ne valaa, mikä jaksaa. Kyllä. Se, mikä minun korvaan särki erityisesti, niin oli se, että lääkärin lähtökohta oli se, että se on niin kuin ongelmatapaus. Kyllä. Ja siitä pitää päästä tavallaan eroon. Ja sitten myöskin se, mikä oli minusta erikoista, että Downi-abortti voidaan tehdä hirveän paljon myöhemmin. Kyllä. Ja tämä oli se asia, että vielä meitä kysyttiin, että tai ei itse asiassa kysytty, tai en muista tarkkaan, mutta joka tapauksessa mentiin OUSiin, Oulun yliopistolliseen keskussairaaleen, tämmöiselle perinnöllisyyspoliklinikalle. Eli siellä tutkittiin, että kun noin 2% Downeista johtuu myös niin kuin perimästä, mutta siis haluttiin tietää, että onko meillä tämmöinen riskitekijä, että ja todettiin, että ei ole niin kuin tämmöistä riskiä, mutta tämä perinnöllisyyslääkäri sitten, miten se meidät kohtasi, vaikka mä olin pyytänyt, että kirjoittakaa sinne papereihin tästä abortista ja meidän kanssa tarvitse keskustella, niin tämä vanhempi mieslääkäri kertoi meille niin kuin edelleen niitä huonoja asioita siitä, ja vaikka raskaus oli jo yli 23 viikkoa, niin se kertoi, että no, että tämän viikon loppuun teillä on vielä, että voitte keskeyttää, että kun se on tämmöinen vammainen lapsi, niin se voidaan keskeyttää sinne 24 viikolle asti. Ja silloin mulla niinku kans niinku meni niin sanotusti hermo, että kyllä annoin tulla aika lailla sille lääkärille, että voitko kuvitella, että minä nyt tuo oman poikani surmaisin sillä tavalla, ja että pahimmillaan tai parhaimmillaan viereisessä huoneessa 24 viikkoista keskosta aletaan kovastikin hoitamaan, että se selviää ja niinkö selviää. Joo, just että tuossa kohtaa se tuntuu itsestä niin kuin jotenkin semmoista nykyajan rodun jalostamiselta. Eikö niin? Sitten ukko syntyi. Ja miltä se tuntui? No, sehän oli uskomaton juttu, että vaimo oli Jyväskylässä viettämässä äitinsä ja siskojensa kanssa viikonloppua, ja soitti yhtäkkiä. Siinä oli semmoinen hauska sattuma, että ukon laskettu aika oli 21.3. eli kansainvälisenä Downin syndroomapäivänä. Ja ukko syntyi 9.3. ja tosiaan Jyväskylästä Laura meni äitinsä kanssa Jyväskylän keskussairaalaan. Ja siellä oli niinku siihen asti kaikki ok, kunnes Laura ilmoitti, että siellä on Downi tulossa. Niin se oli sillä, että pois silmistä äkkiä muille tämä vastuu. Ja se olisi viety Tampereelle, mutta kun minä olin lähempänä Oulua, niin se sitten tuotiin ambulanssilla Laura Ouluun. Ja ukko syntyi täysin normaalisti. Ja se oli sinänsä se hetki, että se oli enemmän väkiä, mitä normaalisti näiden ukon sisarusten synnytyksessä on ollut. Että kun siinä oli lääkäriä ja kätilöä useampi. Sitä itsekin odotti, että se nyt tapahtuu jotakin aivan hirviä. Dramaattista. Joo, ja Laurakin oli niin, että vaimo, että saapa nähdä. Ja sitten vielä kun se syntyi, niin se ei Laura saanutkaan sitä niinku rinnalle, kun se napanuora oli niin lyhyt, että me vaan kuultiin se itku, ja se itku oli jotakin kauneinta, mitä me oltiin koskaan kuultu. Halattiin vaan toisia siinä tilanteessa, kun se itku kertoi siitä, että suurin piirtein kaikki on ok. Just niin, joo. Ja sitten se vietiin siitä sinne tutkimuspöydälle, ja ei siinä kohtaa, se oli siinä meidän sylissä niinkä muu. Joo. Ja kaikki tuntui sen jälkeen täysin normaalilta, eikä ollut koko ajan mielessä, että se on jotenkin vammainen. Ei, ja se siinä olikin, mitä on monille sanonut sitten, että siinä hetkessä niin kuin se lähtee, sä lähdet sen Downin kanssa niin kuin yhteiselle matkalle. Just niin, joo.
ja tuota, sä kasvat siihen mukaan, että joku sivusta voi katsoa, että onhan tuo melekosta touhua, kun mä juoksen tuolla sen perässä, mutta kun siihen on kasvanut ja se poika on semmoinen yksilö. Joo, ja vilikas tappaushan se on tuota ukkopoika. Ja tuota, niin se on tietysti ollut myöskin erityinen oppikoulu ja opetus ukon sisaruksille. Kyllä. Että kyllä. Tuota, ja itse ajattelen niin, että se, että oppii niin kuin mahdollisimman nuorena kohtaamaan sen, että meitä on niin kuin erilaisia ja ei ole oikeasti kahta samanlaista, niin kyllä. Se tekee aika hyvää. Kyllä. Tekee, ja se on sitten hauska, että ukko on semmoinen hirveän välittävä, että se halaa kaikkia ja sisaruksia erityisesti ja pussaa poskelle ja joku riitelee, niin koittaa mennä rauhoittaa väliin. Ja kova poika tanssima. Joo, hirveän musikaalinen ja tosiaan rytmitaju on erittäin hyvä ja sillä tavalla, mutta sitten taas kova poika karkkailee. Äkkinäisiä ja vaarallisia tilanteita minusta on semmoinen erittäin hieno kuva, kun se istuu tuommoisessa sadevesiin kaivossa, niin että toinen jalka näkyy sieltä. Joka kertoo myöskin sitten Downin lapsen erityisyydestä, että se normaali tyypiltä ei välttämättä onnistuisi. Tämä on ei, että yliliikkuvat nivelet, että se ottaa tuosta jalan näin ja se laittaa tuohon ja sanoo, että haloo. Tai niskan taakse. Jalat heittää tuosta vähän. Semmoista silloin, kun Joeli oli pikkunen, niin se kanssa istui välillä niin hämärissä asennoissa, että sitä ihmetteli, että se on vähintäänkin fakiri. Kyllä. Ne on taipuisia. Ja sitten on tuota, monenlaisia hauskoja videoita, mitä tästä voi tältäkin pätkältä sitten kahtua, kun tuota, niin ukko on tosiaan se karkaa mielellään ja sä oot laittanut semmoisen kunnon aidan, mutta ei se sitä oikein estä, se menee yli siinä. Niin, se menee kyllä ylikin. Yli. Tai ali. Niin tai ali, että tuota, nykyään vähempi ali, kun poika on kasvanut ja minä olen koettanut tilikitä ne paikat, mutta tuota, joutuu kyllä niin kuin erilaisia ratkaisuja, niin kuin oven lukituksia ja tämmöisiä laittaa, mutta ne vaan on sen pojan kanssa normaaleja. Just niin, joo, se ei tunnu mitenkään semmoiselta raskaalta. Ei, ja niin kuin jo monet on sanonut, että ei he pärjäisi niin kuin tuommoisen kanssa. Niin voin kertoa, että siihen on vaan omat voimat sen pojan kanssa. Eikä se ole mikään, että se mitenkään ahdistaisi, kun se on semmoinen ja sitä juostaa sen perässä. Ja mä oon ajatellut, että pysyy vanhakin virkiä. Hei poika, pitäisikö meidän hoitaa tämä pukeutumishomma? Pukeutumishomma, jos hoidettais tota ensin. Tullaan sitten leikkimään. En mä nyt tuu. Joo, tää on tämmöstä perussettiä, kun jää oli laittamatta jollakin. Sisaruksista lukkoon, niin täällä sitä sitten tuolialastomana leikitään. Onko ukko kiva olla kaupassa? Laitapa se takaisin. Siihen. No niin. No on kaikki vau, kun ollaan kaupassa. Mitä? Onko vau? Mitä siellä? Tätä. No hei, olen Ari Patanen. Tässä kuvassa olen ystäväni Pascalin kanssa. Hän voitti Cannesin filmifestivaalilla 1997 palkinnon osastaan Le Vitien Jour. Pascal on tuonut monien ihmisten elämään suurta iloa omalla taidoillaan, omalla olemisellaan, omalla vilpittömyydellään. Olen tavannut paljon perheitä, joissa on Down-lapsia. Kaikissa niissä perheissä olen nähnyt rauhaa, rakkautta, koska Down-laps on opettanut muuta perhettä. Tänä päivänä ihmisiä painostetaan ja lähes pakotetaan surmaamaan Down-laps ennen syntymää. Onko se ihmisyyttä? Onko ihmisyydellä jotain ennakkoarvoja syntymiselle? Älykkyyden, taitojen, kromosomien suhteen? Ei.
Ihmisen tärkein oikeus on saada syntyä. Elämän kukkameressä ei ole koskaan liikaa kukkia. Liian monivärisiä kukkia. Jokainen väri tuo lisäloistoa. Kun minä tapaan Down nuorukaisen, joka puristaa ehkä barbia sydäntään vasten, hän sulattaa minun sisältäni jäätä. Taistelu kyynisyyttä vastaan meidän sisällämme alkaa sillä, että me puolustamme Down-lapsen oikeutta syntyä. Se on inhimillisyyttä ja se sulattaa jäätä meidän sisältä. Mihin sä oot menossa? Hei, jos ei vielä riisuttaisi. Jos ei ihan ovelle kuitenkaan. Mikä? Ai uimaan. Elä vielä riisu. Poika. Kato, mennään tonne. Kiitos. Sinun viesti on siis se, että erityislapsenkin kanssa pärjää. Sitä ei kannata etukäteenkään pelätä. Pärjää ja sitten niinku se mitä. No, eilen itse asiassa tuli viesti mun veljen puolisonta, että vähän niin kuin kysymys, että mitä sanon ystävälleni, jolle on syntynyt niin kuin Down lapsi yllättäen. Niin mulla tuli, mä herkistyin siinä tilanteessa. Ja vähän tuli itkukin. Ja tuli yhtäkkiä se viesti, niin siinä ei ollut mitään surua. Että siinä oli myötätuntoa ja iloa, niin kuin mä ajattelin. Ja sitten kerroin sille jotakin asioita, mitä itse kertoisin, mutta monesti miettinyt sitä, että se tuska, mikä oli silloin raskausaikana, varsinkin silloin alussa ja myöhemmin, ettäkö nyt pääsisikin kertomaan itselleen sinne, niin, että kaikki on hyvin ja ei tarvitse pelätä mitään, että kaikki menee hyvin. Pääsis paljon vähemmällä. Pääsis huomattavasti vähemmällä. Ja sitten se, että kyllä se on aina että ei voi sanoa, että se olisi ollut mitenkään raskas. Joo. Tämmönen poika. Ko päinvastoin. Mikäs ukosa on kaikkein hienointa? No semmonen välittömyys ja lempeys ja hellyys ja se rakastaa kaikki. Et se on aina tervehtii ja hallaa ja sama kuka meille tulee, on se sitten postimies tai kuka tahansa, niin se on heti hallaamassa. Joo. Ja tervehtimässä ja kohtaa. Suhtautuu välittömästi, eikä niin, ennakkoluuloja. Ei minkäännäköisiä ennakkoluuloja eikä minkäännäköistä häpeä. Joo. Että itse on, tai joku on sanonut joskus hienosti, että Downeilla on yksi kromosomi enemmän ja se on rakkauden kromosomi. Joulupukki kohta. Onko joulupukilla parta? Tätä. Parta, miten parta viitataan? Tuoko joulupukki lahjoja? Tuoko lahjoja? Onko ukko ollut kilttinä? Onko ukko ollut kilttinä? Mennäänkö katsomaan?